Kyllähän ilmastonmuutos on tämän päivän suurin ympäristöä muuttava tekijä. Ja kun mennään sinne yli 2 asteen lämpenemiseen, niin sillä on erittäin merkittäviä globaaleja vaikutuksia. No niissä konflikteissa, joita minä olen nähnyt, niin ilmastonmuutoksella on aika suuri rooli. Esimerkiksi Pohjois-Afrikassa, Sudanissa, Darfurissa, kuivuneilta alueilta, jossa ei voi enää viljellä tai jossa kaivot on kuivunut, niin paimentolaiset lähtevät liikkeelle kohti vakituisen asumisen alueita ja valtaavat sieltä ehkä alueita. Eli hyvin monissa konflikteissa ilmastonmuutos on yksi konfliktin alkusyy. Monilla alueilla voidaan nähdä esimerkiksi kuivuus, veden puute yhtenä konfliktin alkusyynä. Tämän hetken konflikteissa esimerkiksi Jemen on sellainen, jossa myöskin nämä ympäristöä muuttavat tekijät on selvästi osana sitä konfliktia. No, ilmastopakolainen on ihminen, joka on joutunut ympäristönmuutoksen, ehkä kuivuuden vuoksi lähtemään omilta asuinalueeltaan. Sellaisissa maissa kuin Afganistanissa niin olen tavannut ihmisiä, jotka ovat kuivuuden vuoksi joutuneet jättämään kylänsä. Kylät on hiekan valtaamia. Ja nämä pakolaiset sitten liittyvät muiden pakolaisten virtaan. Osa on lähtenyt humanitaarisista syistä, osa ilmastosyistä, osa poliittisista syistä. Kyllä tähän pakolaisvirtaan liittyy koko ajan myöskin ihmisiä, jotka ympäristömuutoksista, ilmastonmuutoksista johtuen joutuvat pakolaisuuteen, etsivät parempia elinolosuhteita tai elämä on käynyt mahdottomaksi. Täällä länsimaissa me voimme vielä vähän niin kuin ostaa itsemme ulos joistakin ympäristöongelmista, mutta maailman köyhimpiin ihmisiin ympäristömuutokset iskevät välittömästi. Silloin kaivo kuivuu, viljelysala käy elinkelvottomaksi ja silloin on lähdettävä liikkeelle, silloin joutuu suoraan pakolaisuuteen. Tänä päivänä, jos katsoo tällaisia suuria ympäristöä muuttavia tekijöitä, niin esimerkiksi merenpinnan nousu taitaa olla niin, että jos 1,5 metriä nousisi tuolla Bangladesin rannikolla, niin sieltä olisi miljoonat ihmiset liikkeellä ympäristöpakolaisina. Ja silloin ilmastonmuutos esimerkiksi sekä kuivuuden kautta että vedenpinnan nousun kautta voi olla todella pakolaisuutta lisäävä tekijä. Ja silloin ainoa keino on taistelu ilmastonmuutosta vastaan, omien kulutustottumusten muutos, omien tuotantotapojen muutos, ympäristöystävällisen teknologian käyttöönotto. Ne on niitä keinoja.